Terve. Tervetuloa katsoa mun ensimmäistä videoblogausta. Mä oon kymmenen vuotta kirjoittanut tekstipohjaista blogia ja nyt olisi tarkoitus siirtyä sitten videomuotoiseen blogiin. Aihepiiri tulee olemaan aika sama eli ajatuksia valokuvasta ja sen ympärillä olevista ilmiöistä tulee säilymään. Teemat tulee olemaan suurin aika samoja mitä aikaisemminkin, vaan eri muodossa tietysti kun ne on niinku liikkuvan kuvan. mutta se, se mikä ehkä tulee painottumaan enemmän tässä nyt on, on laitetestit ja erilaiset esittelyt. Ja tietysti sen mukaan, mitä laitteita saa ja mitä itsellä on, että jos niitä esittelee. Ja sitten toinen semmoinen uusi, mitä aikaisemmin ei ollut, niin tuun kuukausittaiset kuvaustehtävät tuun jakamaan. Ja, ja toivottavasti jengi innostuu siitä, siitä että sitten tekemään ja lähettämään kuvia, kuvia arvioon. Että, että riippuu sitten määrästä, että kuinka paljon niitä keritään keritään arvioida, koska mä kuitenkin haluan pitää nämä suhteellisen lyhyinä ja yksinkertaisena nämä blogaukset, ei tule mitään hirveitä tuntitolkulla jaarittelua, että niitä ei kukaan jaksa katsoa. Ja sitten tietysti yksi, yksi, mikä tärkeä oli siellä tekstiblogissa mukana, mikä täällä tulee pysymään, erilaiset uutiset uusista laitteista, uusista asioista ja myöskin ilmiöistä, ja mikä liittyy valokuvaukseen. Näyttelyarviot, kommentit, tämmöisiä, missä tulee käytyä kirjaesittelyitä vastaavia tullaan tekemään. Ja, ja yksi semmoinen uusi Asiaan on myös erilaiset tutoriaalit, eli hirveän paljon kun seuraa eri seuraa keskustelupalstoja, niin ihmiset haluaa tietää, miten joku asia tehdään, mitä se tarkoittaa, miten se tehdään, mitä tehdään. Tämä liittyy kuvaamiseen, kuvan käsittelyyn ja, ja sitten sosiaaliseen mediaan liittyvät kuvat. Sosiaaliseen mediaan liittyy tietysti pitkälle taas sitten mobiilikuvaaminen, joka on, joka on iso osa nykyistä tekemistä ja, ja sitä tullaan käsittelemään aika paljon myöskin. Ja sitten tietysti valokuvausalalla, ihan niin kuin monet muskialalla, niin järjestetään suhteellisen paljon erilaisia tapahtumia, messuja, tilaisuuksia, niin, niin, mahdollisuuksien mukaan myöskin niistä tuun tekemään pientä videopätkää, haastatteluja, kommentoin niitä, omia ajatuksia, herättää, tai mitä ne on niin omia ajatuksia on herättänyt erilaiset tapahtumat ja vastaavat. Ja nythän tässä on tulossa esimerkiksi DigiExpo, johon mä en välttämättä tänä vuonna pääse, kun mulla on muita kaupallisia harjoitteita samaan aikaan toisaalla, josta ehkä sitten taas vastaavasti tuu blogaamaan, mutta se selviää ensi viikolla, että mikä, mikä, se kuvio on. Ja sitten Tukholmassahan on marraskuun alussa on fotomessut tai fotomessan. Jos mä oon pari kertaa käynyt, se on semmoinen, että jos aikataulut antaa myöden, niin tulen käväisemään siellä ja teen sieltä jotain blogausta mahdollisesti, jos, jos aikataulut antaa myöden. Mut mun on tarkoitus blogata kerran viikossa, Mä Pyrin saamaan sen perjantai-iltana YouTubeen. Ensi viikolla tulee ensimmäinen varsinainen videoblogaus, eli osa 1, ja siinä pääaiheena on peilittömät kamerat. Siihen on oikeastaan kaksi syytä. Toinen on se, että se on äärimmäisen mielenkiintoinen teknologia, eli se on muuttanut jonkun verran sitä ajattelua, miten, miten kuvataan. Eli, eli lähinnä sen takia, että me aikaisemmin katsottiin peilistä, me nähtiin maailma kuin silmä näkee. Nyt kun me katsotaan sähköisen etsimen, me nähdään maailma niin kuin kamera sen näkee. Eli me nähdään enemmän valmiimpi kuva kuin aikaisemmin. Ja sitten toinen syy on tietysti se, että mä itse olen noin vuosi sitten, vähän reilu vuosi sitten siirtynyt täysin sähköisen etsimen käyttöön. Eli, eli on kuvan Olympus OMD-kameroilla nyt reippaan vuoden, ja niitä kokemuksia tuu vähän avaamaan. Ja sitten mä käyn haastattelemassa ensi viikon alussa Olli Urpelaa, joka, myöskin hiljattain itse asiassa joku kuukausi sitten muistaakseni siirtyi, siirtyi kuvaamaan peilittömillä järjestelmäkameroilla. Ja kyselen vähän ollenta, miltä se tuntuu ja mitä hyviä ja mitä huonoja puolia on tässä lyhyen aikana, aikana tullut esiin. Tänään alkaa myöskin noin kirjamessut ja mä käyn siellä varmasti joka tapauksessa viikonloppu aikana ja sieltä ehkä mahdollisesti, jos siellä on valokuvaille jotain kiinnostavaa, niin teen sieltä jonkun pienen, pienen videoinsertin, joka sitten myöskin siinä ensi viikon videolla tulee olemaan. Ensi kerralla lisää. Toivottavasti joku jakso katsoo loppuun ja palataan viikon päästä asiaan. Ei muuta kuin moi!